ja tervetuloa kaikki Eldoradoon. Nyt tulee se peli, jota kaikki on tyyliin kysellyt ja odotellut. Eli se on Eldar ja vähän niinku Flirtti Story, mut fantasiaversio. Ja tää on mun eka kerta, kun mä oon täällä nettisivulla niinku tälleen tällä tavalla. Mä kävin silloin yhden kerran niinku tekemässä sen, mikä sen ennakkorekisteröitymisen, niin sit mä otin tämän käyttäjän nimen, niin sit kaikki on lit. Mä oon tasolla yksi, okei. Okay. Mä en tiedä, että mitä kaikki nämä asiat täällä on. Musta painaa, että tuosta meneekö toi johonkin? No, ei näköjään. Entä jos mä painan tosta? Ei. Mä käydään katsomaan mun omaa tiliä. Voinkohan mä vaihtaa jotain? Tänne voi laittaa jotain henkilötietoja. Niitä ei tarvitse laittaa sosiaalisia medioita. Lomatila. Mikä on lomatila? Okei. Okay. Okei, tossa on noin jaksot, sit on jotain minipelejä, jänskää. Sit on kauppa, kauppatori, luokitus, kirjasto, ja sit mulla on yksi viesti. Aha, mulle vaan kerrottiin, että kiitos, että rekisteröidyit ennakkoon. Kiitoksen rekisteröidymistä, annamme sinulle seuraavat tuotteet. Pretty Army, saappaat, koriste, säärystymät, gentle Shaolin tupsut. Voit löytää ne vaatekaapistasi. Missä on mun vaatekaappi, vie mut sinne. Take me there! Vähän siistii. Onkohan mulla täällä edes mitään? Minulla voi olla erilaisiin ja suita. Päätä, että mulla nyt ei oo. Minulla on vain yhdenlaisia. Mut! Enköhän minä sitten jossain kohti saa lisää. Mennään tänne etusivulle katsomaan. Täällä on kaartiluokitus. On obsidiaani, varjo ja absinttikaarti. Jänskää varjokaarti näyttää sikajännälle. Sitten tuossa on noin uutiset. Sitten on Eldaria tuotteet. Voisi mennä katsoa joskus. Tänne tulee Eldarian jaksot 1-3 saatavilla. No okei, okay, eipä tässä sitten muuta, että mennään vaan pelaa. Päätä, että olisi pitänyt katsoa, mitä toi Dimantti tekee. Ah, se on pankki, okei. Okay. Okei, jakso 1, tervetuloa Eldariaan, metsäkävely, sieni rinki ja häikäisevä valo. Uuteen maailmaan saapuminen voi sisältää positiivisia yllätyksiä, mutta myös negatiivisia. Mä en kestä. No, mennään katsoa meidän ei niin positiiviset ja positiiviset yllätykset. Tästä tulee jännää, mitenköhän tää niinku toimii, onko tässä siis musiikkia, mulla on kyllä kuulokkeet ja kaikki, että jos vaikka olis. Okei, no tässä nyt ainakaan on nyt musiikkia. Olin aina pitänyt metsässä kävelemisessä, tässä oli mielestäni maailman rauhoittavin paikka, jonne menin aina, kun halusin olla yksin. Okei, muuta päästään nyt tosta seuraavaa näköjään. Minä odotan. Miksi ei tapahdu mitään? Haloo? Miksi ei tapahdu mitään? Bugaaks tää tai jotain? Jospa minä vaikka päivitän. No niin, ehkä en mä tiedä mitä äsken tapahtui, mutta nyt se menee eteenpäin. Ja rehellisesti sanottuna se oli juuri se, mitä tarvitsin juuri nyt. Siis se tulee ihan sairasta, että mun pitää koko ajan niinku leikkaa ja editoida tää, et tässä tulee kauhean tällaista odottamista, kun tässä kestää ihan sikakauhean. Opintoni olivat lähes ohi, mikä tarkoitti sitä, että minun pitäisi pian sopeutua työelämään. Uusia käytäntöjä, uusia sääntöjä sekä paljon vastuuta. Tarkoittaako tämä sitä, että minä olen opiskelija ennen tätä ja miksi en saanut kokea opiskelijaelämää? Sitä olisin halunnut. Katsokaa, se on se mehtä, missä me asutaan. Ja kaikki on oikein, me varmaan asutaan mehtässä, mutta me tykätään olla siellä. Kuten aina, tarkkailin ympäristöä, niin voinnekseni keskittyä johonkin muuhun kuin siihen, mikä minua odotti. Juuri silloin huomasin sieniä, joiden kaltaisia en ollut nähnyt koskaan ennen. Lähestyin niitä uteliaana katsoakseni niitä hieman tarkemmin. No ne on varmaan jotain taikasieniä, kun ne on päättänyt tolleen täydelliseen ympyrään. Muotoutua. No okei, se on varmaan kaukana täydellisestä, mutta miten vaan. Siinä tulivat kasvaneet siten, että ne muodostivat täydellisen ringin. No niin, se oli täydellinen. Olen joku, mikä se tyyppi on, joka näkee ennalta kaikkea. Ja ruoho sen sisällä näytti vehreämmältä kuin missään muualla koko metsässä. Eli siinä kasvaa sieniä ja sitten se kasvattaa ruohoa, joka on sellaista superruohoa. Ihan mukava pyssyttelijän paratiisi tämä vaikuttaa olevan. Astuessani ympyrään kärpäsiä ilmestui kuin tyhjästä, ja ne alkoivat lentämään ympärilläni nopeasti, koska muuten ne lentelivät hitaasti, mutta nyt ne oli ottanut ESää, ja niillä oli pienet pärinät. Ja nyt yhtäkkiä alkoi satamaan lunta. Katsokaa niitä vähän siideä. Tää on liikkuva peli. Ne on vähän niinku step upannut niiden gamea tässä. Hei, mitä ihmettä tapahtuu? Paitsi, että tässä kyllä voisi olla musiikkia, koska mulla on kuulokkeet ja kaikkia. Sitä tarvitaan, että mun pitää laittaa täystä musiikkia, koska pelkkä puhuminen on tylsää ja kaikkea, joten
Räpytin silmiäni monta kertaa ennen kuin totuin häikäisemään valoon. Aloin erottamaan muotoja ja värejä, mutta... olemme jossain ihmeellisessä paikassa. Metsän sijaan jotain aivan muuta. En ollut koskaan nähnyt mitään sellaista koko elämäni aikana. Onko tuo joku kivi vai onko se joku sininen puu? Okei, se on varmaan vain joku kivi juttu asia. Toi on hieno. ... En ymmärrä mitä täällä tapahtuu. Olen hienossa mehtassa. Mehtassa, niinku mestassa. Mitä ihmettä, mihin olen oikein joutunut? No, minusta näyttää siltä, että olemme päätyneet taivaaseen, eli ei olisi kannattanut syödä niitä sieniä, koska nyt me ollaan kuollut. Katson ympärilleni suuressa huoneessa löytääkseni tähän jonkin selityksen. Lopulta katseni kiinnittyi kristalliin, ai se on kristalli, joka komisti huoneen keskiosaan. Kuinka kaunis se onkaan? No kai kun se on kristalli ja sit se valaisee ton hienon asian tuossa keskellä. It's lit! Kun hyppäsin soituneena kristallin hehkusta, menin lähemmäs voidakseni koskettaa sitä. Mutta en nähnyt kylttiä, missä sanottiin, että älä jumalautaa koske, koska sitten on piru merrassa. Katsokaa, siinä on nyt minun naiseni ja hän on tolleen... Seuraava. Nyt tapahtuu jotain. Mä sain jotain. Sait jaksokuvan, voit siirtyä kirjastoon milloin tahansa nähdäksesi saamasi kuvat ja lukeeksi tietoja esimerkiksi Elderin hahmoista ja esineistä. Hei, kuka sinä olet? Miten sinä tänne tulit? Vähän siisti, että on niinku... tollasella sarjakuva fontilla ja kaikkeen. Käännyin yllättyneenä. Mä en tiedä, onks toi se manga-fontti, mitä niinku kaikki mangat käyttää. Se ei mun mielestä näytä ihan siltä. Mutta ois ollut siistiä, jos se ois käyttänyt manga-fonttia. Se on tuollainen nainen. Kysyin sinulta kysymykseen. Kuulutko temppeliherroihin? No, en kuulu tällä hetkellä yhtään kenenkään, mut... Paitsi vanhempiini. Mitä? Toi oli vähän autoa, mutta okei. Oletko yksi vapaamuurareista? No, sellainen en ole. Hetkinen, en ymmärrä mitään, mitä sanot. Mikä juttu sulla on tossa? Ootsä vanginnut jonkun jännän sinisen tulen? Ja pitänyt sitä lemmikkinä kaikki nämä vuodet. Vastaa! Ja nyt hän repii tosta jotain maagista voimaa ja hän haluaa kärventää minut sinistä tulta. Mutta miten hän tuon tekee? No siis, jos sä et vielä huomannut, niin sä oot joutunut johonkin taikamaailmaan, jossa jotain taikatyttöä, jolla on kissan korvia, ja ne pukeutuu jännään muotiin. Ja ne kantaa niin kuin lintuhäkissä jotain sinistä tulta, eli se on tyyli varmaan joku Jeesus tai Jumala tai joku, joten paras varoa. Minä olin mehtässä kävelemässä ja näin kirkkaan valon ja tiesin, että Jeesus kutsuu minua luokseen. Joten minä menin ja nyt tainan olla booty call ja nyt että me taitaa olla seuraamus siitä. Ja nyt toi muide on silleen... Kuulimme kovan äänen. Okei, mitähän se kova ääni oli. Ehkä se tuli viereisestä makuuhuoneesta ja sinä luulit jotain muuta. Eli se on noillekin joku uusi juttu, koska ne kuuli jotain kovia ääniä. Minusta lähtee kovia ääniä. Okei, tämän pelin pitää niinku step uppaa tätä niinku nopeutta, koska mä ootan tässä niinku joku tyli 5 vuotta näitä kaikki juttui. Pitääks mun painaa tosta vai mitä sä haluat, että mä teen? Mä oon ottanut ainakin 50 vuotta, että sä annat mun jatkaa. Noniin, siinä ne sanoi pam. Mä päivitin tän sivun ja nyt se vasta antaa mun mennä eteenpäin. En mä tiedä, se johtuu niiden jostain serveriongelmista, kun niillä oli niitä serveriongelmia silloin alussa. Että saattaa piohtua, tai saattaa olla vielä jotain juttua, koska viime yönä kun koitin tulla tänne sivulle, niin mä en päässyt tänne sivulle. Joten ehkä niillä jotain ongelmia, ja toivottavasti sitten ne korjaa tän mahdollisimman nopeasti. Mitä nyt taas? Mistä minä tietäisin, minä vasta saavuin tänne? Mä en edes tiedä muumaan nimeä! Eikö kyllä mä tiedän, koska mä valitsin mun käyttäjänimen, joten mulla on nimi. Mut mä en muuta tiedä yhtään mitään. Mutta kun et it's lit. Onko toi niinku shaman? Vai niinku jamon, no okei, mä sanon sitä jamoniks. Tee tehtäväsi, tiedät kyllä proseduurin, huolehdimme hänestä myöhemmin. Menen katsomaan mitä on meneillään. Proseduurin? Mikä proseduurin? Kerro minulle, tyttö. Proseduurin, se jotenkin kuulostaa tutulta, mutta saatan vaan sekoittaa senkin toisen sanan. Kettua muistuttava tyttö lähti kiireellä sanomatta sen enempää. Minusta hän kyllä oli aika kissa. En voinut enää seurata häntä katseellani. Aika lesboa. Koska eteeni ilmestyi seinä. Eli minut laitettiin johonkin vankilaan ja minun on nyt elettävä tämän asian kanssa. Ei mukavaa, Elderia, ei mukavaa. Näitä kohtelette teidän vieretänne. No siinä on nyt joku posu. Seinä tai enemminkin vartalo. Siis kutsutaan just tota possuäijää niinku seinäksi. No toisaalta toi on tommonen kunnon tankkeri, mut... Okei. Okay. Nostin katseni nähdäkseni loput kolossista. Hän oli minuakin 2 päätä pidempi.
No ei sit niin kauheesti oo pitempi. On se silti niinku aika pitkä. Mut en mä tiedä, jotenkin toisaan se vaikuttaa niinku sieltä Colossal Titanista, Attack on Titanista. Mutta you know, tommoista pientä extravagensionia. En tiedä miten en heti ollut huomannut tuon hirviön läsnäoloa huoneessa. Siis kuinka rude sä voit ollakaan. Toi on niinku ihan normaalia tässä maassa olla tuon näköinen. Grrrr, hän tykkää meistä erittäin seksuaalisesti näköjään. Mut sen pitää ehkä tehdä jotain ton Fledalle. No okei, ei siinä sinällään mitään vikaa, mut silleen vähän jänskää, että se menee tolleen. Hän on varmastikin se Jamon, josta Foxy Girl puhui. Hänellä oli possun pää, tai pahkasijan, en ollut ihan varma. Hänellä oli joka tapauksessa enemmän lihaksia kuin kenellekään tapaamalla oli henkilölle. Et ole siis tavannut John Cena! Hän nappasi kädestäni kiinni, ilman varoitusta. Viedäkseen minut pois huoneesta. Hei, päästä irti, satutat minua. Tai siis älä päästä irti, choke me daddy, ei ku mitä. Sano, et ole kovin puhelias. Päästä irti! Minua ei kohdella näin. Minä olen hienonainen. Minä olen prinsessa, if you didn't know. Rimpulin yrittäen päästä hänen otteestaan, kunnes tunsin pistävää kipua kädessäni. Mitä helkkaria? Mitä hän teki minulle? Hän pisti minua jollain. Annoin lopulta periksi. Aika sairasta. Ja nyt me kävellään jotain portaikkoa pitkin. Vähän jännän näköistä. Niin, siistiä. Onko tuolla jotain niinku ilmanvaihtokanavia tai jotain? Kävelimme useamman huoneen läpi, kunnes saavuimme pimeään ja ikkunattomaan saliin. Valtavassa salissa näkyi vain portaat, jotka vaikuttivat jatkuvan loputtomiin. Ehkä ne vihoinkin taikamaailmaan, vaikka me ollaan jo taikamaailmassa, mutta you know, taikamaailman taikamaailmaan. Mihin olet viemässä minua? Minulla on oikeus tietää, tai no minä olen tavallaan niinku, vähän niinku tunkeutunut tähän maailmaan ja tähän rakennukseen. Mä en edes tiedä, missä mä oon. Mä en tiedä tapoja, mutta joo. Hän nyt röhkii, röhi. Älä muuta röhki. Grrrr, vastaa minulle. Mutta ehkä hän ei osaa puhua suomea. Tai eldaria, tai mitä ikinä täällä maailmassa puhutaankaan. Tai edelleenkään päästä mua eteenpäin. Okei, jos me käydään nopeasti tuolla kirjastossa, alkaa katsomassa, että mitä siellä näkyy. Ai niin, ja muuten tuli noista kumppaneista mieleen. Tai siis kun mä niinku kävin läpi ne tyypit. Tai ne jätkät tässä pelissä. Miiko, oh my god, se nimi on Miiko, herra jumala. Niin kun mä kävin... Minulla ei ole vielä 11. Ramon, haluatko olla noin? Niin, olin nyt sieltä niinku sen niinku parhaimman jatkan. Mä en muista yhtään, kuka se oli. Mut mä oon silti valinnut sen. Ja sit kun mä näen hänet, mä tiedän, kuka hän on. Katsotaan, mitä hän sanoo. Miiko on melko autoritaatinen kitsne, joka hän johtaa Elkaartia ja Valokaartia rautaisella otteella. Vaikka hän sitä ikinä myöntäisikään, hän osaa nähdä potentiaalia niissä, jotka yhteiskunta on hylännyt eikä epäroja antaa heille toista mahdollisuutta. Ramon on Miikon oikea käsi Elkaartissa ja hän on vastuussa Miikon turvallisuudesta. Vaikka hän näyttääkin ehkä äreältä, hän on todella kiltti eikä ikinä satuttaisi heikompiaan. Okei, kiva, että mulle kerrotaan tällaisia hienoja yksityiskohtia tässä vaihteeksi heti alussa. Mut vittu siistiä, että nimi on Miiko. Pocahontas vibit selvästi. Tässä tulee niin mun thumbnail. Minulla ei ole tavaroita, eikä kumppaneita, eikä paikkoja, joten mennään takaisin jaksoon. Ja mä toivon, että mä pääsen eteenpäin, koska olis ihan persiästä lopettaa tää jakso, video. Näin lyhyen ihan vaan sen takia, koska en pääs pelaa. Voitko nyt mennä sinne jaksoon? Come on! Noin, nyt mä pääsen eteenpäin. Halleluja, me ollaan päädytty johonkin... Linnantorniin. Musta tulee Rapunzeli, nyt tässä tulee elit. En saanut kysymykseeni vastausta. Kävelimme useat portaat alas, ja jalkani alkoivat olemaan hyytelyä. Ja koska minulla oli nälkä, minä söin ne jalat. Koska ne olivat hyytelyä, ja hyytely on hyvää. Toisaalta mä en ole ihan varma, koska oikein syönyt hyytelyä. Voi herra jumala, me jouduttiin johonkin... ihme vankilaan. Etkä sen mua tonne heitä tonne vihreän veden yläpuolelle. Nostin katseni nähdäkseni, mihin olemme lopulta saapuneet, kun otus alkoi sulkea minua yhteen katosta roikkuvista häkeistä. Siis hetkinen nyt, mitä täällä oikein tapahtuu? Että voi vaan heittää mua linnaan. Minulla on oikeuksia, ihmisprinsessa Keiju voima tyttönä. Te ette voi tehdä minulle tällaista. Minä kostan teille kaikille. Ja sen tuotte kaikki pahoillanne. Mietän nuo sienet tosta ja vedän pääni täyteen.
Tää peli ei vieläkään halua antaa mun jatkaa. Jos mä vaikka vaihdan tota selainta ja katsotaan, jos se vaikka onnistuisi sitten. Noin selainta on vaihdettu ja Ramon käskee meitä ei liikkua. Mitä? Hetkinen, hetka ei oikeasti jo jättää minua tänne pimeän luolaan, jossa on vihreää vettä ja sieniä ja... Minut heitä johonkin pallovankilaan, joka on vaan kaikissa animaatiosarjoissa ja muuta kakkaa. Miiko sanoo ei liikkua. Mutta en todellakaan ole jäädä tänne. Minulla on Netflix ja minä maksan siitä ja minun on sitä katsottava. Tai siis ei minun tarvitse katsoa sitä, mutta minä haluan katsoa sitä. Jätteköhän minut, kun se kehtaa. Tämä oli hauskaa. Tule takaisin. Prinsessa ei kohdella näin. No siis ei tää selaimen vaihtaminen auttanut paskaakaan taaskaan. Et niinku joka kerta tää peli lagaa, niin sit mun pitää päivittää tää silmä silleen. Hehe, mukavaa. Olen niin kiltti. En halua, että minä tietetään tänne yksin. Eikö toi menee niinku sille niinku ajatukselle, että sille et jätä mua tänne sekin paskapäähän, mutta sille olen niin kiltti, minä rukoilen. Jeesus pelastaa. Menetin loputkin toivosta, vaikka en tiennytkään missä olin. Tiesin, etten ollut lähelläkään kotia. Tämä on sinun uusi kotisi nytten. Get used to it, bish. Jonain päivänä sä odottat koko paskaa ja sit sä panet Ramonin kärsimään ja kaikkea. Olin vankina ankeimmassa paikassa ikinä. No, en mä nyt sanoisi, että jos ankein paikat on silleen niinku semi-esteettinen, jos näin voisi sanoa niinku vankilaksi. Kuten tämmönen perus fantasiavankila. Juuri kun kuvittelin, ettei mitä sieltä ainakaan voisi olla huonommin veteen, niin ilmestyi varjo hyi siis pois se minusta. No okei, okay, se on varmaan vaan joku nainen ja sit se... Mä en sen näe sen kanssa. Hyi! Hyi vittu! Sain minua väreitä. Joku tai jokin katsoi minua. Hyi vittu yök. Oksanakos peräännyn hitaasti häkin seinää vasten. No, se ei nyt varmaan auta, koska siinä häkissä on reikiä. Nyt mä itken. Joutuisinko tuon hirveän välipalaksi? No siltä nyt vähän vaikuttaa. Oh my god, siis mä en oikeesti kestä. Mun elämältä katosi just pohja. Kääntyykö se tai jotain? Onneksi sinun kannaltani otus ei ollut vierailu tuulella, vaan sukelsi takaisin veteen. Hyi! Halloween tuli aikaisin tänä vuonna. Ja taas piti refreshaa kautta, tani vapisten annoin itseni valoa häkin kylmää metalliseinää vasten. No, ihan mitä tahansa muuta paitsi tota ihme tyyppiä tuo veessä. Huhhuh. Tämän takia en katso kauhua eikä mitään muutakaan sellaista. Olen toivomaan tämän kaiken olevan vain kamalaa painajaista, josta heräisin pian. No, ei. Kipeä käteni kuitenkin todisti, että tämä oli kaikki hyvin todellista. Kipeä käteni. Siis se tyyppi oli silleen, että hän ei vaikuttaisi heikompiaan. Mut sit se tarkoittaa, koska se vahingoitti meitä, että me ollaan voimakkaampi kuin Ramon. Siistiä. Muutaman minuutin odotuksen jälkeen pääni täytyi kammottavista ajatuksista. No, ihan perus tällaisessa tilanteessa. Aloin panikoimaan kuvitellessani, miten tämä kaikki tulisi päättymään. Same bitch, same. Voi ei, miten minun oikein käy? Ehkä minut heitetään tonne vetteen tähän häkin sisällä ja sit minä kuolen ja sit se monsteri tulee ja sit tappaa mut ja kaikkee. Jakso päättyy. Okei! Okay. Ihan mielenkiintoista ja silleen, että se päättyy jo nyt. Jakso pelattu. Okei. Okay. Palaa jaksolistaan. Siis tuo oli ihan sikalyhyt. Onks ne kaikki aina näin lyhyitä? Koska jos on, niin sit tässä ei oikein paljon mitään pelottavaa, jos nää menee tosi nopeasti. No okei, toi eka jakso nyt varmaan oli vaan tommonen tosi nopea. Toi kakkosjakso on varmaan pitempi. Mutta se kakkosjakso näytetään sitten seuraavalla videolla. Eli mä teen teille kauhean cliffhangerin. Ja nyt me saamme miettiä, että mitä Bellelle käy. Tuleeko se hullu hirviö takaisin ja itkenkö minä jälleen seuraavassa osassa, koska pelottavat hirviöt ja kaikkea. Joten se tulee erittäin jännittävää. Joten mä kiitän sua tosi paljon, kun katsoit ja nähdään taas ensi videon parissa. Se tulee ihan varmasti huomenna, koska mä oon nyt semmoisella striikillä. Joten siihen asti näkemiin.